No niin, tässä on tuo Corolla tuota, mitä mä oon tuota ennenkin esitellyt, niin tuossa lokasuoja oli tällä puolella silloin ruosteessa, mutta niin kuin näette, ei ole enää mitään, toivan tyhjä, tai niin kuin ei ole lommua, sitten niin kuin ruostetta, ja täällä oli tuota se lommo, niin täällä ei ole nyt enää mitään lommua. Tämä suoristettiin se vanha ja maalattiin, ja että se on niin kuin alkuperäinen näin. Ja tuli ihan niin kuin pakasta vedetty 91 vuoden mallin Toyota Corolla. Tämä on nyt oikein hyvää, ja tähän nokkapeltiin tuohon tulee Battlebeastin logo, eikä missä on Noora Louhimo, ja Battlebeastin logo siihen alle, ja leveyttä sillä olisi metri ja korkeutta sillä olisi, mitä oli, 50 senttiä tai jotain, että se pitää katsoa, että kysy, odottaa vastausta tuolta yhdeltä magneettimainokselta Kokkolasta, että mitä ne sanoo. Joo, ja kuten huomaatte, mä oon tällä hetkellä perhosa täällä tuulipuistossa, niin kuin huomaatte, täällä on noita tuulivoimaloita, ja tämä on tosiaankin sen juurella, että se on aika korkea, ja tässä näkyy, kuinka iso se on se potkuri tai nuo turbiini. Tosiaankin ollaan täällä, tai olen täällä tuulipuistossa perhosaa, ja piti tavata yhtä ihmistä, mitä mä oon tavannut. Tänään oli toinen kerta, ja kolmas tulee tänään myöhemmin, ja tuli tänne tuulipuistoon samaa paikka, missä mä ensimmäistä kertaa näin sen, tai niin kuin vei hänet, kun hän ollut halusi, niin vei hänet, niin se on ensimmäinen. Tulin tänne näin kuluttaa aikaa, että se ilmoittaa varmaan, milloin saa hakea hänet. Ja kentäs varmaan ajelemassa, ja kävin tuossa Perhon AB-sillä vai ST1, niin söin paniinin. Ja ostin niin se nyt tasku saa muumilimukkaisen metsämansikka. Saa vähän noita energiaa siitä. Ja tosiaankin en ole pitkä aikaa tehnyt videoita. Tämä on pitkästä aikaa uusi video. Ja sori, mulla on nämä Dimexit noita jalansa, ja Dimexit on mun parhaimmat housut, että mulla on tulossa uudet varkut, niistä varmaan videoita tulee tai näkee videolla. Mutta nämä on nyt sattu jalkaan ja jäi jalkaan, kun piti vain vaihtaamansa, mutta nämä nyt jäi, mutta ei se mitään. Ja sen takia mulla on pipo tähän aikaan, kato, kun mulla on nämä hiukset, on kato tämmöset näin. Tämmöset hemmetin pitkät oikeastaan, ja kesäkuussa tulee tosiaankin vuosi kun mä oon näitä kasvattanut, niin sanottua irokeesia tai tätä keskipledaa, keskihiuksia, ja tulee vuosi, ja niin mä oon sitä kasvattanut, ja mä päätin tässä varmaan viikko sitten, että mä kasvatan vielä toisen vuoden. Saa nähdä, kuinka pitkä se sitten on. Se on niin kuin, tämä hiukset on niin kuin tänne asti nyt. Kesäsuunnitelmia nyt varmaan tämä ihmisen kanssa viettää aikaa ajelemassa ja sun muuta. Ja sitten tosiaankin tämä Corolla on niin pakasta vedetty vuoden 1991 pakasta vedetty Corolla, ja on tosi tyytyväinen, ja nyt on kesärenkaatkin ollut pitkä aika, varmaan viikon pari melkein. Ja tuli tänne perhoja ja kuulta tässä aikaa samalla, ja ajattelin, että tämmöisen videon tehdä. Valtavat nuo turbiinit tuolla taivaalla, tuolla korkeuksessa 70 metriä ylöspäin tästä näin tuonne noin. Niin kuin tässä videoosissa edellisessä mä näytin. On tämä hieno paikka, on tämä kyllä oikeasti hieno paikka. En ole ikään käynyt tämmöisessä tuulipuistossa. Tämä on ensimmäinen kerta, mikä se ihminen, ketä mä en käyn katsomassa täällä perhosaa, niin toi mut ekaa kertaa tänne, niin toi on aika hieno paikka. Ja oikeasti, toi on oikeasti hieno paikka.
mutta muuta varmaan hienoa joo, että on noissa haittaakin noissa tuulivoimaloissa. Mutta no, jokaisella on tietenkin oma mielipide siitä, onko ne hyviä vai onko hyödyllisiä vai onko ne ihan haitallisia muuta. Mä en nyt sano kumpaakaan, että mä en nyt tiedä. Mä en oikein silleen katso, kun mä ymmärrän niistä mitään. Sehän se on ongelma onkin. Enkä mä kyllä jaksa ruveta vaivautua eikä kuluttaa omaa aikani siihen, että ottaa selvää. Se on vain menee päässä kanssa, kun on isoja. Teetkö semmoisia monimutkaisia asioita? En viisi. Tää muuta. Odottava aika on pitkä. Tai jättäkö tuo, teki tuo paniini oikein valtavan hyvää. En ole pitkä aikaa paniinia syönyt. Mä ajattelin jostain. Voisi syödä saman tien tuo, tai saman tien siis tuo lopun limppukaan ja limppariin. Ja tuota, nauttia kesästä, kevästä. Se on ihan ihana. Kesä on tullut. Kesä on tulossa. Kevät on jo pitkällä. Aurinko paistaa pikkusen, pilviharjo on läpi, että en tiedä, mutta näillä mietteillä asioilla niin mennään seuraavaan videoon. Ja se, en tiedä yhtään milloin se tulee, mutta teille tulee varmasti ilmoitus, kun olen laittanut seurantaa, niin teille tulee ilmoitus siitä. Mutta nähdään.